Moni meistä on huolestunut siitä, että me näemme lähipiirissä yhä enemmän pahoinvoivia lapsia. Eli monella lapsella ei mene hyvin, vaikka hyvinvointiyhteiskunta kehittyy. Ja silloin monesti etsitään lääkkeitä siitä, että pitäisi saada lisää rahaa kouluihin, pitäisi saada lisää rahaa sosiaalityöhön ja näin. Ja tällä kaikilla on varmasti oma merkityksensä, mutta mietitään, mistä se pahoinvointi lähtee. Hyvin usein se lähtee kotoa, vanhemmuuden puutteesta tai siitä, että vanhemmat eivät jaksa olla vanhempia. Sen takia tämä välittäminen on paljon laajempi termi kuin pelkästään raha tai laki. Me tarvitaan semmoisia poliitikkoja, jotka ymmärtää, mitä se välittäminen on. Se voi tarvittaessa olla resurssien satsausta perheneuvolatoimintaan, tai se voi olla satsausta opetusryhmien pienentämiseen, että opettajilla on aikaa enemmän lapsille. Mutta ennen kaikkea se lähtee siitä, että meillä on terveet arvot. Semmoista, että tuetaan vanhemmuutta kasvatustyössä. Keskitytään perusasioihin, eli siihen, että äiti saa olla työntekijä ja äiti ja nuori mies saa olla isä ja työntekijä ilman järjetöntä konfliktiristiriitaa. Koska jos tämä homma ei toimi, niin sitten meillä on vaan ongelmia käsissä. Pasi on semmoinen paikallinen vaikuttajapersona, joka on tuonut tämän välittämisen vastuun politiikkaa hyvin korkealla tavalla, hyvin konkreettisella tavalla. Tuommoista kaveria on helppo tukea eduskuntaan, koska me tarvitaan opettajaosaamista, me tarvitaan sitä välittämisosaamista ja me tarvitaan semmoisia ihmisiä, jotka aidosti kantaa vastuuta. Pasin esimerkit arkipäivän kouluelämästä on upeita. Että esimerkiksi, että lapsi tuntee turvallisuutta, kun koulussa annetaan rajat. Ihan samalla tavalla kuin kotona tehdään rajat, niin siitä se turvallisuus syntyy. Tämä on siis aikuisten ihmisten vastuun kantamista. Ja semmoisia poliitikkoja, joilla on tämä herkkyys sydämessä, niin semmoisia me tarvitaan lisää. Tämä politiikka on aina ryhmätyötä. Jokainen tarvitsee tuki-ihmisiä viemään ilosanomaa eteenpäin. Sen takia kannustan suakin tulemaan Pasin tukeryhmään.